Mä pääsin heti mun haakan alussa johtamaan tällaista projektia. Pääsee jo lyhyessä ajassa oppiin tosi paljon. Pääsee tapaamaan niin paljon erilaisia ihmisiä. Pääsin viime syyskuussa Lontooseen käymään konferenssissa. Kyseessä oli aika pitkä, mutta tosi mielenkiintoinen hanke. Se oli tosi intensiivinen projekti. Moikka, mun nimi on Patrick Björkqvist ja mä oon tällä hetkellä analyytikkona Tesin strategia- ja kehitystiimissä. Ja mä aloitin harkkarina syksyllä 2025. Mun nimi on Aino, olin syksyllä 2024 Tesin rahastosijoitustiimissä harjoittelussa. On tullut takaisin Tesille analyytikoksi. Mun nimi on Anna ja mä aloitin syksyllä 2024 viestinnän tiimissä. Ja tällä hetkellä mä teen myös viestinnän asiantuntijana töitä. Mun nimi on Kaisa Pitkäkari. Mä aloitin Tesillä tammikuussa 2025 kestävyysharjoittelijana ja työskentelen tällä hetkellä kestävyysasiantuntijana. Mä oon Jenni. Mä aloitin harjoittelijana syksyllä 2024 ja mä oon nykyään sijoitusanalyytikko teolliset sijoitukset tiimissä. Mä oon Rasmus. Mä olin harkkarina 23 ja sit mä palasin vuonna 2024 takaisin täysaikaiseksi työntekijäksi. Tämä projekti liittyi Tesin vaikuttavuuteen ja miten se pystyy mallintamaan Suomen talouteen. Tämä oli tosi kiva heti harkan alussa, kun pääsi oikeasti vaikuttamaan Tesin kestävyyteen ja tavallaan isompiin vaikuttamisprojekteihin. Tesillä on ollut kiinnostavinta se, että me rahastosijoitustiimissä tehdään niin monen erilaisia hankkeita. Me sijoitetaan VC ja Growth ja Buyout-rahastoja Suomessa ja sitten myös tehdään jonkun verran KV-hankkeita. Tapahtumista mieleenpainuvin on kyllä ollut Slush. Siinä on päässyt tekemään erilaisia tapahtumia ja tapaan niin paljon erilaisia ihmisiä. Ja siellä puhuttiin tosi paljon kaikista ajankohtaisista ESG-liitännäisistä asioista, niin se on jäänyt mieleen silleen, että se oli tosi opettavainen ja innostava kokemus. Mun mielenkiintoisin hanke oli itse asiassa semmonen, johon mä pääsin heti mun ensimmäisen harkkaviikon aikana. Me klousattiin se viime syksynä. Ikimuistoisin projekti on Suomen vihreiden teollisen mittakaavan investointien markkinaselvitys, jolla luotiin pohjaa koko suorasijoitustoiminnalle. Pääsin tekemään tosi paljon siistejä juttuja Tesillä. Mutta siinä pääsi oppiin tosi paljon ja vaikuttaa suoraan siihen sijoitustrategiaan, mitä suorasijoituksessa tehdään. Pääsee tutustumaan tosi laajasti erilaisiin yrityksiin ja mielenkiintoisiin sijoittajiin.